ollaan saavut tänne Trensin, eli Trens on tuolla, joka luokitellaan saaren yksi kauneimmaksi rannassa. Ja tässä nyt me ollaan tässä Salinaksen suolakaivoksella tai suola-altaalla, jotka on tuolla. Ja jos te tarkkaan katsotte, niin tuolla on iso ryhmä nyt, jota opastetaan. Ja tänne sitten siellä varhaillaan tulee niin kuin, en tiedä monessa kanssa tulee, niin kuin näkyy, niin tässä vaiheessa se on vaaleanpunasta. Mutta sitten se jonkun verran vaihtaa väriä, pinta on valkoista. Tässä käteni osoittamassa suunnassa on uutuus, mikä on hyvin tärkeää, eli parkkipaikka. Täällä on ollut aina pulaa näistä parkkipaikoista. Ja tämä varsinainen Trensin tie on hyvin kapea, eli jos kaksi autoa tulee vastaan, niin täytyy olla hyvin, hyvin tarkkana. Tämän jälkeen sitten Sakari joutuu tuohon kovaan ylämäkeen ja katsotaan miten Sake, kun se on vähän ollut toipilas, niin miten se jalka pyörii. Ja sitten on pitkä lasku T-risteykseen, vilkku oikealle ja sitten tulemme Sant Jordi Kolonialle. Tämä toinen puoli, missä on nämä isot korkeat hotellit siellä Ranskassa rannassa, niin se on ollut hollantilaisten ja triathlonistien tämmöinen harjoittelukeskus. Mutta me mennään sinne vanhalle puolelle katsomaan tätä upeaa rantaa. Ja käymme siellä kahvilla ja sitten eläkeläiset, joilla ei ole niin paljon varallisuutta, niin me käymme maitokaupassa, ostamme halvalla sieltä. Kolme näitä maksoi euron tänään. Erittäin terveellistä.